Remo täällä ja uusi NR on saapunut, kyllä vain. Ja me lähdetään sitä nyt heti testaamaan. Tämä on se eka video NH17 ja nyt mä teen tän heti nopeasti alta tän huttitiimin rakentamisen ja sitten lähden asioille ja tulen takaisin sitten ehkäpä jopa Facecamin kanssa myöhemmin, mutta tässä nytten niin mä latasin jo noin kaikki tiedostot, tai siis nämä päivitystiedostot, mitä tässä piti ladata ja sitten muokkasin kaikki asetukset, kaikki peli- ja ääniasetukset valmiiksi ja tallensin mun kokoonpanot, eli avasin pelin ilman, että netti oli päällä, että mä sain sen alkuperäisen rosterin sieltä, mikä oli asetettu siis joskus 11. heinäkuuta vai 14. heinäkuuta. Ja sit mä annoin vielä nämä promokoodit, eli mä nyt en ollut mikään semmonen, joka otti ennakkotilauksen jostain suoraan netistä tai sitten, että joltain jenkkikäyttäjältä pääsi pelaamaan muutama päivä aikaisemmin, eli mulla on se perus ennakkotilauspaketti, missä vaan 10 kultapakettia 10 viikon ajan, plus sitten se EASHL-varustepaketti ja sitten tämä NHL-94-tuuletus siinä. Mutta muuten mä en ole vielä mitään tehnyt, ja mun pitää nyt äkkiä mennä huttiin, katsotaan, että jos joku on tässä muutaman päivän aikana ehtinyt ryöstää joukkueen nimeni, niin en mä kyllä usko, tai no, sit se on aika karua. Pääsee kattoo, että kuinka monta näitä paketteja mä tulin sitten saamaan. Mä nyt on noita muita kattonut, että mitä muut on saanut vähän tässä näin, niin mä en kyllä itelle ennusta, että saan kovinkaan paljon. Mä heitän, että 4 pakettia ennustukseksi, koska no, muut todella on saanut yllättävän vähän, kun 10 kai oli siis maksimi mun käsittääkseni ainakin. Että näin. Joten aloituspaketti, katsotaan animaatio ja vedetään kaikki kerralla tästä näin. Ja täältä tulee aloituspaketista semmoista jätkää, kun niin, tää on kiva, että aloituspaketti on oikeesti niinku kultapelaaja nyt, että Boyd Gordon, kai sillä on jotain aloituksia sieltä. Kunitz, Hidas, Bonino, en tiedä, se on ihan ok. Sitten täällä ei oo kyllä paljon muuta. Jo, Huropin kääpi on maalivahti, kiva. Pearson on ihan ok, aloituspaketti pelaa, samoin Duclair. Tai no, en mä tiedä, se statsit on varmaan huonoja tuolla takana, mutta enpä siitä sitten tiedä enempää. Matt Murray, Brian Boyle, kun on biisti. Sitten joku, no siinä ne olikin sitten. Rakennetaan joukkue, siitä nyt ei mikään ihmeellinen tullut, mutta nyt käykö ennustukseni toteen, kun täältä tulee palavan käyttäjän ensin tää coinsi, 25 coinsi, mä tiedän sen, ja sen jälkeen ok, 4, kyllä, mä veikkasin oikein, ai että mä olin hyvä kyllä, vitsi sentään, miten mä onnistuinkin, aika hullu, no, mutta tuota noin niin, ja täällä on 5 pakettia, koska se tulee se eka kultapaketti siitä, ekalta viikolta se on toi 20 pelaa, näissä muissa on 10. Joten mä häippäsen tästä näin ja tuun takas sitten avaamaan noi paketit pois. Huutlänner tulee vaan kerran vuodessa. Ja tässä sitä vaan ollaan. Kyjää ja palasin sorvin ääriin. Tästä lähtee se mielenkiintoinen vuosi liikkeelle. Mitä mä siis tässä näin näitten huttien 5 paketin lisäksi, niin vähän vääntelen ja kääntelen siellä, vähän teen asetuksia, kattelen vähän paikkoja ja sitten tuohon loppuun. Niin kuin esimerkiksi EAS-liengin luon. Jotenka nyt sinne huttiin avaamaan ne paketit. Mitä ensinnäkin, kun tullaan huttiin? No, ne löytyy nämä setit täältä. Ne mun pitää tutkia. Mun pitää nyt vähän edes tutkia niitä, että mitä kaikkia sieltä settiosastoilta löytyy. Sitten tietysti hutit lähtee matkamestaruuteen sarja liikkeelle heti. Pikapuolin tässä näin. Mä teen tämän jälkeen yhden draftivideon. Ja sitten draftivideon jälkeen tulee MM-osa 1. Ja tehän voitte myös sitä draft-videota niin ehdottaa esimerkiksi sille nimeä tai tämmöstä, että mä nyt en tiedä, pitääkö siihen otsikkoon kirjoittaa vaan, että NHL17 DC, koska Draft Champions, koska esimerkiksi mun huttivideoissa on aina se NHL17 HUT lyhenne sitten, niin onko siinä sitten DC pelkästään vai onko siellä joku muukin nimi, mutta sillä matkamestaruuteen saa rannut se oma nimensä siinä myös. Ja nämä 5 pakettia, mitä tässä nyt on, niin näillä ainakin 2 ekaa osaa matkamestaruussarjasta tullaan pelaamaan näillä pelaajia, mitä näistä paketeista tulee. Ja ensimmäinen palvankäyttäjä paketti Untradeableina. Ja täältä tulee Jean Couture 86 Hidas. Mutta en kyllä tiedä muuta. Fiedlerikä valmentaja, mutta noikin synergiat voi katsoa sitten jälkikäteen, että mitäs niitä nyt alkaa sitten oikein kikkailemaan. Pikamyynti kaikki nolla, eli ei se oikein mitään muuta voi tehdä, kun pistää kaikki kokoelmaan. Ja sitten on vielä 4 jäljellä. 10 kortin kultapaketti. Saanko näistä edes mitään rareja? Oliko tässä niinku semmonen sääntö, että yksi rare pelaaja tai vastaavaa. Täältä tulee Bowling ja Sherminginla. Taas tämmönen tosi hidas jätkä. Ja Odi Marchessault. Odi Marchessault, huomatkaa. Eipä sinne sitten enempää. Palvan käyttäjän paketit on kyllä aika kuraa ja sit loppujen lopuksi miettii sen pohjalta, että mitä mulla oli. Mulla oli 221 tonnia rahaa. 164 peliä. Ja sit melkein 900 korttia kokoelmassa. Et siltä pohjalta mä sain 4. Ja täältä tulee joku McMade. Ja Grabner. No, se on hyvä, se on nopea. Vieläkin. Mutta ei ole niin nopea kuin aikaisemmin vuosina. Ja sit Troy Brower. Taas tämmönen hidas jyrä, vaikka onkin rare pelaaja. Enää yksi palvan käyttäjäpaketti jäljellä. Et kyllä mä siltä pohjalta jos miettii, että kuinka paljon kuitenkin loppujen lopuksi työstin sitä huttia. 164 peliä.
melkein 900 korttia kokoelmassa ja rahakin oli, niin neljä pikku tämmöstä pakettia, mistä nyt ei loppujen lopuksi tukku jotain Markus Granlundia, Daily, Tokarski, että on tää vähän pettymys sinällänsä, että millaisia nää palankäyttäjäpalkinnot oli, mut nyt ei oo enää untradeableina, vaan tää on tää ennakkotilauspaketti, 20 korttia, ja täällä mitä tää tulee, jos tää tulee jotain hyvää, niin sitten mä tietenkin myyn sen, mutta muuten Radulov! 89 nopeus. Ihan hyvä. Kyllä on hyvä. Eikö sit saakin jotain? Pelaajan tiedot. Eikö se näy täällä jossain, että paljonko on viimeinen myynti? Ei tästä enää. Näetkö tää enää mistään? Hämmentävää. Bushmin pikamyynti, Kunitz pikamyynti aika lailla. Rusk. No, se 85. Haula. Radulov oli kuulemma ainakin vielä viime yönä joku 7 000. Voisi myydä sen kyllä, sit saa jotain rahaa tästä näin. Elikkäs, elikkäs. Rare 86 pikamyynti 500. Unrare 84 pikamyynti 150. On näitä vähän puolittu. Pikamyynti 3 000. Näiden settien myötä nämä kokoelmat, ylipäätänsä mitä kokoelmat sisältää, niin tulee kyllä olemaan vähän sekavia ainakin tässä aluksi, että mitä kaikkea se loppujen lopuksi löytyykään, mitä kaikkea se pystyy edes löytää pistettäväksi esimerkiksi setteihin tai sitten myymällä. Jotenka näistä pelaajista, niin mutta totta kai nyt ei ehkä välttämättä pitäisi pitää ketään, mutta mulla ei varmaan kannata tehdä mitään muuta näille millekään muille kuin ehkä tuolle Raduloville tältä erää, koska en oo yhtään perillä tästä pelistä vielä. Pitää oikeesti niinku tämmöseltä X-valikolta klikata tuolta. Mä en niinku oikeesti tiedä, että miksei joka ikinen näistä voisi olla niinku tommosen liukuvalikolla valittavana. Että jossain näissä on X-valikko, niinku kokoelmatyyppi, synergiatyyppi, liiga, joukkue. Mitä järkee? 7450 on, mä pistän 6950. Herrasta rahat irti pistää 6 000 noin. Sitten mä itsessään heti nyt tässä ennen edes pelille menemästä, niin totta kai mun ideologia menee sillä viisi, että mä ekaks halusin katsoa kasa näitä statsia täältä, mutta mä nyt säästän teidät siltä. Mut yksi juttu mun pitää vähän niinku adressata tästä, mainita, että tämän pelin oletuskokoonpanot, siis jos ei edes ladannut nettiä tai mitään, kun avasi tämän pelin eka kertaa tallensi sieltä ne kokoonpanot. Se kokoonpano oli tallennettu 11. heinäkuuta - 14. heinäkuuta jossain siinä välissä, en oo ihan tarkkaan sitä tiedossa. Mutta esimerkiksi sitten, siinä tapauksessa, miksi se Hutin rosteri, minkä ne antoi esimerkiksi semmoisen nettisivuston kuin Hutheadin käyttöön, niin miksi siinä oli viimeisin kokoonpanon muutos 7. heinäkuuta? Elikkä se oli vielä niinku sitä aikaisemmin. Ja sehän selittyy sitten sillä, että kun katsoo jo peli oletusrosterit, niin siellä Patrick Laine on 77 kokonaisuus. Mutta täällä silloin ne yhden ne samat vanhat statsit NHL 16, missä se on 63 kokonaisuus. Nää statsit on about samat kuin betassa. Siellä on tullut pieniä muutoksia, ne on siirtänyt pelaajan joukkueesta toiseen, ne on pikkasen muokannut niiden statseja, jos ne on sitten ollut nähnyt sen jotenkin asialliseksi sen muokkaamisen. Mutta muuten niin tää rosteri perustuu siihen samaan rosteriin, mikä oli käytössä betassa. Ja siinä rosterissa ei ollut mitään päivitettyä. Se rosteri oli about kesäkuun puolivälistä, ja ne länttäs sen Huttiin. Eli tosiasiassa me ei edes tälle vuodelle saatu täysin päivitettyä rostereita. Euroopan liigoilla kokonaisuudet about samat kuin mitä ne oli NHL 16 viimeisimmässä nettikokoonpanossa. Ja katsotaan näitä settejä, mitä täältä löytyy, mä katson nääkin ekaa kertaa. Totta kai täällä on nää sankarisetit. Sitten siinä on sekin vielä, että pitääkö nää oikeesti yksitellen kaikki lisätä tänne. Sitten täällä on kauppapaikka. Täällä voi vaan vaihtaa jotain sit johonkin. Kyllä näitä on aika paljon, jos näitä, siis oikeesti jos näitä, näistä ottaa selvää, niin kyllä näillä pystyy tekemään varmaan paljonkin profittia näillä seteillä, mutta nyt tähätään, niin mulla ei kyllä ole aikaa alkaa opiskelemaan näitä. Mut siis mitä täältä sit löytyy on nää bronssis ja hopea sekä kulta ja sit vielä nää hiilikeräilykortit plus sitten pikamyyntisetit sun muuta. Ja sit on tietysti varausmestareiden nää erikoispalkinnot. Kultapelaaja, pieni pikamyyntipalkinto, kultapaketti, suuri pikamyyntipalkinto. Ja sitten nämä tietyt extra jätkät täällä. Näitä tulee varmaan lisää tässä vuoden edetessä näitä draftipelaajia. Mut kyllä saa aika kovasti grindaa sitä draft championsia, jos kerta haluaa näitä sinisiä draftiansiokortteja. Kerta niinku 100 peliä vaatii siihen. Ja näitä draft champions on noin pienellä tossa päävalikossa, Hutin päävalikossa. Taktiikoissa on 3 uutta vaihtoehtoa. Käykää ihmeessä tsekkaamassa nää täältä. Täällä on mielenkiintoista juttu. Jos pistää nää kaikki 3 täysille, siis
Nyt mun kaikki pelaajat vaan kärkkyy siellä koko ajan. Mä vielä tähän videoon muokkaan näitä kentällisiä. Otetaan sitä varten se matkamestaruuteen osa ykköseen. Nyt mä lähden kyllä varausmestarinen tekemään yhden pikkusen draftin, mä en kyllä pelaa sillä. Ah, täällä on vähän ohjeita ensin. Tervetuloa! Tervetuloa vuotuiseen S-kilpailuun. Joo, pelaajaa vastaan. Taas nämä suomennokset on kyllä loistavia. Jaa, mulle arpoutu täältä vaihtoehtoja. Joo, nämä on kyllä kaikki aika semmosia niinku vähän ylimalkaisia. Maailmankiertoja ja maailmankapin parhaat Rain eteläpuolelta. Eikö nää pysty muista rapii, kun kansalaisuuksissa nyt tähän hätää? Siksi mä otan yli 30-vuotiaat. Aha, no niin. Nyt ei ole väliä, että ketä mä tänne otan. Että mä voin ottaa vaan nyt ihan silleen niinku tatsipohjalta sen, mikä mua huvittaa täältä. No, oiskohan vaikka... Joo, Ovechkin ihan sama. Nyt ei näin mennä kuitenkaan pelaamaan, niin mä otan vaan tämmöset stadit täältä, jotka mä katsoin, että kuka on suurin nimi. Joo, mä otan Oshin, koska DJ Shoshi. Ja kierroksella 3. Char, luonnollisesti. Kyllä hänellä on isoin nimi näistä. Toki ikäänkin on sen verran merittäjä tullut huomattavasti. Ja täältä näin, niin kyllä mä nyt sanoin, että Berger on, koska se on aloituskunkku NHL-14 lähtien. Kessler. Kessler tää lisäaloittaja ei tosin, no... Ei sit osaa sanoa, no sentterit nyt tulee mitä tulee tässä näin. Gaborik tottakai, kaikki muut oli jotain pakkeja. Ja? Vois tää vähän nopeemmin mennä nyt tähän ainakin täältä, mutta mitä täältä tulee? Tää on vaikee, mutta tottakai mä otan filinä. Seuraavalla kerroksella. Per Pavelski Burns Wheeler, mä otan kyllä biisti. No, täällä on 296-senttistä biisti Burnsia Wheeler. Mulla pakistus vielä tää ihan sama, vaikka silleen välikään otetaan tuon Burns. Burns! Kierrokselle 9. Oiskohan vaikka Jaagerin Jarmo? 87. Jumalauta, kulttuuriteko. Ja täältä Koivun Mike itse 9. 9 tiimiä ja vikat 2 kierrosta. Ja sitten täältä tulee maalivahti. Joo, Joseph vai Shiger? Minä sanon, että Shiger. Kokonaisuuden nyt ei ollut tästä tilanteessa väliä. Oletan saanut Groffin. Woohoo! Ja vielä viimeisenä joku ihme hullua. Ja täältä tulee jotain Draft Champions palkintopelaaja valmiiksi. Mitä idea tässä, että tulee Draft Champions palkintopelaaja käytettäväksi DC-muodossa? No joo, mut kattoo, jos tuolta niin esimerkiksi vasemmat laidat on ihan brutaaleja tuolla. Mutta no nää, otetaan Steve Sullivan siitä. No niin. Ja toinen trofi perään. Ja varaustilaisuus on valmis. Viimeistely varaus. Tästä tuli jo 90. Tuolla mitään väliä. Nää on ihan, nää reitingit on siis ihan BS tässä pelissä. Että siis oikeesti, jos te oikeesti haluatte tulla määrittelee sen, että kuka on parempi kuin toisen, niin ette te voi katsoa tuossa Draft Champions muodossa, että Sullivanilla on nähtävästi on yksi pykälä parempi tuo noin cat. Mikä cat? Lui, cat, cad, tuo. Mikä on cat? Mikä helvetti on cat? Anteeksi kaikille katsojille minun brutaali kielenkäyttöni, mutta tämä on ihan järkyttävää. Eikä se Henkka, siis... Niin sitä mitä mä olin sanomassa, niin ette voi verrata niitä keskenään, koska siellä kortin takana ne statsit voi olla ihan jotain maan ja taivaan väliltä. Niin mitä mä suosittelen tekemään, sitten kun Hood Plaza tulee, menkää sinne ja kattokaa niitä HP-luokituksia ja sitten niitä statsia, mitä siellä on, ja sitten ne antaa teille. Että teillä voi olla vaikka kone auki samalla aikaa, kun tuotte vaikka tekemässä draftia. Se olisi kyllä aika exploittausta, mutta suosittelen, jos te oikeasti haluatte rakentaa semmoisen tiimin, millä pystyy pärjää kunnolla siellä Draft Champions. Sitten varsinaisissa online-matseissa. Joten sitä vaan odottelemaan. Ihan vaikka mainossyistäkin voin mainita myös sen, että mä oon taas tarjonnut sille paljon uutta materiaalia. Mutta mä tain tulla kertoa niistä jutuista sitten ihan erikseen myöhemmin. Mä voin tehdä vaikka ihan videon keskittyen pelkästään siihen Hood Plazaan, pistää OPS päälle. Ja sitten mä voin tehdä sitten lokakuun alussa semmoisen kunnon statsiselvitysvideo, mikä on taas varmaan 7 tuntia pitkä tai jotain. Joo, luovuta varaus tässä vaiheessa. No ei nyt oikeesti 7 pitkä. En mä nyt siihen edes pysty. Vai pysty? Radolf myi! Mä sain 6628 coinsia. Hei, mennään saa vaan vähän lisää paketteja vielä. Kyllä! Mitä ei riitä, se on 7000! Forget it. Sitten siinä tapauksessa. Minäpäs poistun ja käyn tekemään EASL-tiimin. Eli siis EASL sanottakoon, niin Sarja tulee totta kai, vaikka kiinnostus ei ole sitä kohtaa niin kova kuin mitään huttimateriaalia. Vastaan esimerkiksi. Mutta joka tapauksessa, niin näen sen itse kyllä ihan vörtiksi tässä kohtaa. Ja tulee joku traileri. Mitä jos painan X-ää tosta noin? Mitä tapahtuu?
Ehkä se kelasi. Siihen tuli valikko. Mä luulin, että nyt tuli se valikko. Siinä oli vaan pikkuinen semmonen EA-ruutu. Juu, tervetuloa, tervetuloa taas. Pistä selostus nimeksi Archibold ja sukunimeksi Arssi Pelaako. Ja hei, eikö mä saanut promokoodilla ton NHL94 tuuletuksen? Ei mun oikeesti kiinnosta tää kustomointi ollenkaan tässä vaiheessa. Mulla pitäisi olla se auki nyt täällä. Anna se nyt auki. Se on niin siinä. Kyjää! Tätä kaupunkia valittaessa, niin kyllä tää nyt ei oo kyllä sitä vaihtoehtoa, mitä mä haluaisin. Vaasa on kyllä aika hyvä, mutta siinä on yksi kirjain väärä. Hostakin puuttuu kyllä yksi semmonen olennainen suomalainen suurkaupunki. Jotenka pistetään sitten Pori tänne, kun ei nyt ole parempiakaan vaihtoehtoja. Ei oo totta, seuran nimi oli jo käytössä. No okei, jotkut on nopeita. Ja tässä vaiheessa tulee ryhmäkutsujakin tässä. Eli siis EAS on suhteen niin samoja jätkien kanssa mä oon pelannut jo 1,5 vuotta siellä, niin ei sitä, siihen ei kyllä ole tulossa muutoksia. Nyt tältä erää, niin mä en nyt oikeastaan keksi täältä mitään semmoista olennaista juttua, mistä voisi sisätä tähän avausvideoon. Et esimerkiksi tottakai täällä on vaikka joku World Cup of Hockey, Franchise Mode. Ja sitten nyt tässä kohtaa niin kun miettii näitä tulevia sarjoja, kun mä katson tästä paperista, että mitäs täältä nyt oikein on tulossa NHL17 suhteen, niin siis niinku sarjasarjoja, ei vaan semmosia pikkuvideoita, niin kuin esimerkiksi joku Futplaza esittelyvideo tai joku hullu statsvideo, niin Franchise Modeista mä kyllä ajattelin tehdä sen. Ja sitä varten mä nyt kaavailen tämän videon oheen tonne linkkinä alas. Sitten niinku tiedättekö te, siellä missä lukee semmoista tekstiä, mitä kukaan usein tuskin lukee, mutta siellä on linkki semmoiselle kyselylle siitä joukkueesta, mikä tuli sitten olemaan se joukkue, millä mä aloittaisin sen franchise modin. Ja mä katsoin sen silleen, että siellä olisi semmoisia joukkueita, mistä useimmat, tai no en ole ainakaan silleen, että mä katsoin kaksi YouTuben läpi ja sitten siellä ei ole semmoisia, jotka on jo valinnut sen kyseisen joukkueen. EASL-sarja totta kai, Putin matka mestaruuteen, Draft Champions, sillä voi ehdottaa nimeä. Ja sitten semmoiset trofihantit mä kyllä ajattelin pitää se, jos siellä on vielä jotain semmoisia pikku trofi-juttuja, niin sit voi taas semmoisen pikku viisosaisen minisarjan tehdä. Sitten playoffs ei varmaan. Team buildit, totta kai. Siinä se oikeastaan taisi olla. Muut loput on enemmän tai vähemmän randomeita. On se trofihantti kyllä aika randomi itse asiassa. Ja toisaan siis mä oon köyhä tässä pelissä, mä en käytä tähän oikeata rahaa. Nytkin mä ostin tämän pelin, no sekin maksoi jo ihan hullusti, joten en mä tähän mitään rahaa käyttämään mihinkään ihme paketteihin, jotenkaan mitään backopeningeja taaskaan vaihteeksi pysty tekemään. Mun mielestä tää peli ei ansaita siihen tuhlattavaksi ylimääräistä rahaa. Mä voin vaikka perustella sitä noin 50 eri syyllä sit, kun mä tein sen statsivideon tästä kaaoksesta, mikä tää on oikeastaan. Joten mitä tässä nyt ekojen 2 viikon aikana tästä NRistä tulee tapahtumaan mun kanavan osalta. Tuoreita videoita 4 kappaletta on yksi niistä 4. Sitten tulee vielä 2 MM-osaa ja sitten 1 draft-video. Ja sitten mulla on 2 muuta vanhempaa videoa. Vanhasta NRistä 1 video ja sitten 1 live-video. Miksi? Koska 21. päivä mulla on englannin YOK:e. 30. päivä on biologia YOK:e. Eli ajankäyttö NR-videoiden tekemiseen ei ole se ykkösprioriteetti tällä hetkellä. Katso mitä muuta tässä tulee tapahtumaan, mutta toistaiseksi mulla ei oikein muuta asiaa tässä. Mutta näkemiin tältä erää ja palataan sitten sen ekan draft-videon kokonaisen draft-videon plus gameplay merkeissä. Onks niissä paketeista tullut jotain hyvää, niin sit kun ois nostanut jonkun hyvää jätkän, se vois pistänyt vaan mustat aurinkolasit päälle ja ollut silleen... Not a great plan. Se on vissiin.